Moi. Hei, voitteko tulla hakemaan meitä täältä mummolasta? Se Antti alkoi taas hölmöilemään. Tässä kävi just niin kuin me puhuttiin aamulla. Se veti mut mukaan siihen viinakaapin ryöstelyynkin. Joo, mä laitan. Katson ne läpi ja vastaan ystävilleni. He kertovat uusimmasta implantista. Olisipa minullakin ultravahvat värit ja itse korjaantuva iho. He nauroivat minun astronomian oppikirjalleni. Satu vaan pitämään paperikirjoista. Niitä on vaikea löytää nykyään. Sanoo, että mulla ei ole motivaatiota. Mä en enää syytä itteeni. Keissä arkisissa hetkissä. Lopulta koitti aika, kun isäni tehtävä jäi minulle.